Eli täällä aamussa haastattelussa Marja Salo yösyöttöelokuvan ennakkonäytöksessä. Ja mitkä on fiilikset valmiista elokuvasta? No hyvät fiilikset, helpottuneet fiilikset. Siinähän näyttelijät joutuivat antaa sen kokonaan niin kuin ohjaajalle sen työn, niin sitten se vain jännittävä nähdä, että mitä sieltä tulee. Kun taas teatterissa sä saat itse päättää ja seuraavan päivänä voi aina tehdä uudestaan. Mutta kyllä mä oon niin kokonaisuuteen silleen, mä oon tosi tyytyväinen iloinen Marja Pyykön puolesta, että se on onnistunut siinä mielessä tosi hyvin, mitä se on hakenut. Joo, samaa mieltä. Tai en tiedä mitä hän haki, mutta tykkäsin kovasti. Mutta kysyin tätä sulta kuvauksissa viime syksynä, mutta kertoisitko vähän tosta sun roolista elokuvassa? No mä esitän Enniä, joka on siis tämän päähenkilö Antti Pasasen, jota esittää Petteri Summanen, ja hänen niin kuin tuleva ystävä ja ehkä jopa tuleva, en tiedä. Ei ehkä kannata paljastaa mitään salaisuuksia, mutta ystävää, yksinhuoltaja-äitiä, jonka mies on jättänyt jo raskausaikana ja minun elokuvan Ennin mies asuu Korsossa, mikä on täysin ei mitenkään liity asiaan, mutta näin. Korso on paha paikka. Semmoinen niin kuin tukihenkilö, ystävä vähän ehkä ei kuitenkaan niin silleen vähän erilainen kuin semmoinen normaali tukihenkilö, mitä voisi kuvitella elokuvassa. Että hänellä on myös omia ongelmiaan, mitä nyt ei tietenkään tuossa elokuvassa hirveästi avata, mutta joo. Alright, no sitten elokuvassa oli paljon vauvoja mukana, niin millaista oli tehdä töitä heidän kanssaan? No vauvathan on vähän niin kuin eläimet tietyllä tavalla, että ne on ihan mahdottomia ja ne vie kaiken huomion. Ja niitä ei voi mitenkään ennalta aavistaa, että miten niillä menee. Kaikki on niin omanlaisiaan. Sitten niiden pitää syödä ja nukkua kesken päivän ja kaikkea, että ne kyllä todellakin niin kuin dominoi sitä rytmiä. Olihan siellä monta, mullakin oli monta niin kuin lasta, jotka esitti samaa lasta ja näitä päähenkilöä, Paavo Pasasia oli aika varmaan 10, kuinka monta niitä on ollut, mutta ei sitä siitä leffasta kyllä huomaa. Ei. Joo, no tämä elokuva on komediallinen, niin onko sun mielestä komediaa niin kuin kevyempää tehdä kuin vakavaa elokuvaa? Tai näkyykö se tyylilaji niin kuin kuvauspaikan tunnelmassa millään tavalla? No kyllä se varmasti vaikuttaa tunnelmaan sitten. Tietenkin, että Petteri Summanen, joka on siis, sehän on joku semmoinen hassumies myös sillä siviilissä, varsinkin jos on enemmän porukkaa ympärillä, niin kyllähän se vaikuttaa. Totta kai sillä on varmaan tekemistä. Mulle on vähän vaikea sanoa, kun meillä on niin paljon elokuvaa tehnyt, mutta kyllä jos tehtäisiin tosi niin kuin synkkää draamaa, niin kyllähän se nyt varmasti on niin kuin ihan eri se tunnelma. Mutta on kuitenkin silleen kevyttää sellaista hassuttelua, mutta on tossakin kuitenkin silleen semmosia kohtia, jotka oikeasti tuntuu, niin kuin, että tossakin elokuvassa on mielestäni ihan oikeasti sellaisia kipupisteitä. Että kyllä vaikka silloin, kun kuvattiin sitä niin kuin viimeistä rantakohtausta, niin kyllä se oli ihan kauheat kattoa vierestä sitä. Katsomaan se leffa, se on, musta se on tosi hieno kohtaus. Siinä tuli oikeasti semmoinen, niin kuin, että jo vaan siinä kameran vieressäkin niin kuin ahdisti katsoa sitä kohtausta. Se on niin hurjaa. No vikaksi kysytään nyt, että millaisille ihmisille suosittelisit tätä yösyöttöä, vaikka tossa on toi nyt vähän tulikin, mutta... No mä suosittelen ihan kaikille ihmisille. Mun mielestä se, mä uskon, että se toimii ihan kenelle vaan, että kuka vaan voi tältä vaan niin kuin nähdä sen, että tältä vaan sen kertoo miehestä, joka ihan kuka vaan, joka yhtäkkiä joutuu niin kuin tyhjästä lapsen kanssa, että pidä tässä sulle vastasyntynyt, pidä hengissä, niin sehän on niin kuin vanhemmat, jotka on niin kuin ihmiset, joilla on jo lapsia, niin tunnistaa sen tilanteen, ne jolle ei ole, niin ne oppii siitä kyllä näkemään, että mitkä ne haasteet on. Joo. Joo, hyvä vastaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.